meillä on se meidän kohdegeeni, mitä me halutaan editoida. Meidän tarvii tietää siitä sekvenssi juurikin siitä lajikkeesta, mikä meillä on työn alla. Ja sitten kun me tiedetään se sekvenssi, me voidaan suunnitella sinne semmoiset alukkeet, semmoiset guidit, ohje-RNAt, mitkä ohjaa sen Cas9 sinne oikealle paikalle. Ja sitten se entsyymi pilkkoo sieltä sen DNA. Ja sitten kun me ollaan se geeni katkaistu joko yhdestä tai useammasta kohdasta, niin sitten se kasvisolu itse korjaa sen sieltä semmoiseksi, kun se kokee parhaakseen, mutta luultavasti se myös aiheuttaa sen, että sinne kohdegeeniin tulee joku muutos. Toivottavasti ne ominaisuudet, mitkä siitä seuraa, on sitten halutut. Sitähän me ei aina voida ennalta tietää, mutta se on tämä tutkimuksen hienous, että meillä on oikein hyvä tämmöinen ennakkoajatus siitä. Me tehdään se koe, seurataan sitten, että mikä on se vaikutus, ja sitten jos meidän alkuperäinen hypoteesi on osunut oikeaan, niin me saadaan myös se haluttu lopputulos sillä, että me ollaan sieltä hiljennetty sitten joku geeni. Ja sitten tämä jatkossa myös sitten toivottavasti on sellainen ominaisuus, mikä sitten sinne jalostusta palvelee.